Moi! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä 5-osaisen ranskalaisen letin. Aloita letin teko ottamalla 5 samankokoista hiusosioa. Aloitan letittämisen oikealta puolelta lettiä. Ota ulomainen osio ja tuo se seuraavan yli ja sitten keskimmäisen ali. Sitten ota vasemmanpuoleinen osio ja vie se yli ja keskimmäisen ali. Seuraavaksi tuon oikeanpuolimmaisen yli, lisään hiuksia tähän samaan osioon. Ja sitten vien koko osion keskimmäisen osion ali. Seuraavaksi ota vasemmanpuoleinen osio, vie se yli, lisää hiuksia. Ja sitten liikuta koko osio keskimmäisen ali. Ota osio oikealta puolelta, vie se seuraavan yli, lisää hiuksia. Ja vie koko osio keskimmäisen osion ali. Ota vasemmanpuoleinen osio, vie se yli, lisää hiuksia. Ja sitten osio keskimmäisen ali. Seuraavaksi oikealta puolelta, yli, lisää hiuksia. Ja ali. Ja sitten vasemmalta puolelta, yli, lisää hiuksia. Ja ali. Ota seuraavaksi oikeanpuoleinen osio, vie se yli, lisää hiuksia. Ja vie sitten koko osio keskimmäisen osion ali. Vasen yli, lisää hiuksia. Ja ali. Oikea yli, lisää hiuksia. Ja ali. Jatka letittämistä näin. Jos haluat jättää joitakin hiussuortuvia ulos letistä, se kannattaa tehdä letityksen aikana. Kun olet lisännyt kaikki hiukset lettiin, jatka letittämistä seuraavalla tavalla. Vasen yli ja ali. Sitten oikea yli ja ali. Vasen yli
ja ali, oikea, yli ja ali, vasen, yli ja ali, oikea, yli ja ali, vasen, yli ja ali, ja oikea, yli ja ali. Jatka näin, kunnes letti on sopivan mittainen. Tältä valmis letti näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit.